Niitä valmistetaan erilaisista materiaaleista, kumista, muovista, on lasikuitua, eboniittia ja nyt viime aikoina kovasti kaatopallo. Aivan taskuosuma jälleen. Ei tuossa heitossa ollut. Suurin piirtein saman verran 7000 käsitelleet aamusta asti, niin heillä on ollut todella tältäkin osin rankka urakka. Eli kyllä ja elävät muutenkin säännöllistä elämää. Muuten ei ole mahdollista päästä tällaisiin suorituksiin kuin esimerkiksi nämäkin kaksi herraa tässä. Päivänä loppuun saakka. Ajoitus vaikutti oikein hyvältä, mutta hänelläkin on vaikeaa. Nyt ilmeisesti kävi niin ja pallo nousi näin aavistuksen verran paksuna tuonne patteriin. Ja siitä sitten seurauksena radalla joko muuttaa hieman pelilinjaansa oikeammalle tai sitten hiljentää pallon nopeutta, joka on vaikeampi korjaustapa. Näin on. Ja siellä 54 turnausvoittoa, se on todella paljon. Ja siitä voi ymmärtää kuka tahansa, että mies on todellakin puolen keiloja ja kolmoskeila sieltä loppujen lopuksi kaatuu eteenpäin. Ja hän kasvattaa eroaan Simoon. Hänen meriteistään, niin tässä aikaisemmin kuulimmekin. Katsotaan ensin tämä heitto ja paksusta osumasta tulee. Ja vieläkö seuraa jatkoa? Ajoitus vaikutti hyvältä ja kyllä osuma. Simo ei saanut havittelemaansa kolmatta peräkkäistä voittoa, mutta missään nimessä hän ei huonolle miehelle hävinnyt. Ja näissä yhden sarjan finaaleissahan nyt aina voi tietysti käydä. Siellä järjestävän seuran miehet heittelevät sitten voittajaa ylös ja Ottala Visitillään voittanut tämän Euroopan arvostetuimman henkilökohtaisen. Nepomuceno on täällä paikalla myöskin vuonna 1986 vastaavassa kilpailussa. Ja uskon myös, että tämä mies